Aloitetaan taas. Voisi kirjoittaa suomi, kun oikeastaan mä tusin ei jostain. Tänne näin. Tänne nyt. Tähän hetki. Kiitos. Me trollaan tälleen, jos me aiotaan tehdä sellainen juttu, että me niinku annetaan tyypeille kamaa, että ne niinku kilpailee. Katsotaan kuka saa ne. Jos me aiotaan tehdä niin kannattaa tehdä No, näin. ainakaan ne, mutta ei se haittaa. Haisumaskin päälle. Saat haistaa tulta. Saat haistaa tulta. Mulla on ihan yksi juttu, mikä mun pitää. Älä tee noin! Ei, onko se Droppaa mun kaikki kamat paitsi mun vaatteet. Rikon noin. Siis mä sanon troll. Mulla on vaan... Mä pistän vaatteet päälle ja sanon troll. Älä tee tulleen! Ei tohon tarvii noita. Kyllä tästä minä vaan me päästään noista ovista silloin, kun mä pistin Hei noin kato. lukkoon. No hei kato. Aleksi, kato. Pistin noin lukkoon muilta. Kaikilla joilla ei ole... Sä et osaa tota. Kyllä osaa. Mä osaan pistää ne lukkoon. Mun inventori on pian ihan sikkatyhjää. Pistin ne lukkoon. Niin, mutta kai... Se menee tosta. Älä tee nyt mitään. Mitään. Ei niin, koska sä Aleksi et tee mitään. Mulle dropataanko takattamaan? Oliko mä saanut? Siksi, koska sä oot ne... Siksi, jos sä sanot muille kamaa, niin kyllä ne antaa sullekaan. Se on niin kiitos. Mä en halua antaa niille kamaa. Mä haluan trollata ne. Mulla on enää vähän blokkeja täällä. Ja Tää vitsi. mä droppasin 2 hattua. Tää. Ratti on mitään, mä droppasin 2 hattua. Mutta mä niinku veikkasin sillä, että sä pistät tähän toiseen oveen, minkä mä pistin sellainen vastapuolelle. Lade. Ja miten teet tästä hienompi maailma? Ja Estelalla, mä teen Estelalla tänne vähän kauan. Tää. Kuka pisti tänne jotain? Tää kasvaa. Tää miten se pystyy? Ai niin, mä ladesin nää. Nyt ihan tällä. Miten tää nyt toimii? Tästä. Lenni, miten mä saan tän toimimaan? Lenni, miten mä saan... Ei se toimi, kato, se menee tälläin. Se menee siihen exit. Koita. Siten, koska tää ei oo kirjoitettu. Voitatte muuten sanoa sitten, kun kello on 6. Paljon kello on Lenni? Se niinku lähellekään. Vähän alle puoli tuntia vielä. Nyt Aleksi tosta pääsee. Mitä sä teet? Et teet dropgamea, sut voidaan bännätä pelistä. Eikä meidän maassa tehdä mitään skämmejä. Ei niin. Ei voida, ei voida koskaan. Mä tehdään muuten vaan tällä tehdä, koska mä tein tänne kulisteita. Mä tein kulisteita, mä skämmäät näissä mitään. Hei Aleksi, älä tee mitään. Mä pistän sen nyt tällaisia. Niin, tätä mä tallekotaan. Tänne voisi olla oikeastaan meidän kasvihuoneita. Sitten niinku yksityiskasvihuoneita. Tähän tulee vaikka kaikki niinku yhdistyskasvit. Kaikki vaikka
vaikka niinku... Älä nyt vielä pistä mitään. Näin. Tällainen. Aleksi. Tässä on tän yhdistyskasvin laja. Sä et nyt pistä, älä pistä noita dirttijuttuja. Kun niiden sisälle pystyy pistämään niitä. Hei Aleksi, onko sulla dirttiä? On 10. Mulla on niitä siitä 50. Tällä hetkellä vähän alle. Tällä hetkellä 40. Eli tää on 10 blokin tämmönen. Aleksi. Lähes nyt. Älä nyt! No. Vielä. Nyt me trollaan tällä Drop Game. Tähän pääsee tähän vippiin kaikki. Kaikki pääsee. Voitko tulla Ja pistää sitten... Hei, voitko tulla tänne pistää näitä puujuttuja? Hei. Pistän... Neitsi. Missä sä olet? Seuraa niitä mua. Älä! Tuu tänne. Noin. Seurataan. Ota, Älä riko sitä! Aleksi, pistä se takas siihen. ja sen pitää pitää toiselta puolelta. Onko sulla noita enää? Vasilla pelaa. Voisi nyt seuraamaan. No joo. Niin, Mulla ei ole mitään muuta kuin pistä mun tähän niitä ihmeen juttuja. Joo. Oletko noitten muuta kasvia? Hyvin. Se siemen yksi. Mulla mä lähdin tuolta. No niin. Saat haistaa tätä. Aleksi, tuu tänne. Aina, mikä sen maan nimi oli? Aleksi, mä menen tekemään vippiä. Mikä maan nimi oli? Se PvP 100. 13. Tuppa kattoo. Ei oo. Ei oo. Onks mennyt jo jotain alle puolelle? Mä en katso tiikoksi, mä en osaa. No ei ole. Aleksi, mä teen tän vipin. Mene savan pois. Eikö mä... Oletko jokin oikeesti joku... Häivy nyt tämä. Meidän pitää tehdä tästä joku oikeesti tosi hieno mammen. Teetkö sä Dupen videota tällä hetkellä? Teetkö? Ai teet. Joo. Mä teen nyt tän vipin itse. Mä tein tonne ylös ja lähtee tosi hieno huone. Tee kolmioshuone. Ja nyt ei katso, mä rikon ton. Ei se mene sinne. Mitäs? Onko se rauttatalouden laava? Vip. Noin. Ei tällä Pistä sisään. Ei kun... Alo, voiko tää vielä mulle? No.
En. No, kun mä myin sulle, niin se on hyvä vaan. En myy sulle vielä. Kun sä kuitenkin otat sen pois. Se on hyvä, kun niin, että jos tulee kuupalkkaa, olisi parempi kuin alla. Hei, mä kekkasin. Anna se vaan mulle ilmaisen. Arvaa miksi. Tulkaa kaikki EA-106. Mä oon EA-106. Noniin, anna tää vaan mulle ilmaiseksi. Koska arvaa mitä. Sitten tehdään Dropgame ja tekin olette siellä Dropgamessa. Okei. Ja mä en skannaa teitä vaan mä skannaan ne muut. Okei. Älä nyt aloita niitä. Näytkö? Tuoda ne mulle ilmaiseksi saada. Mä voin antaa Nyt annetaan ilmaiseksi maa mun kaverilla. Ja mä voin tehdä painaa jakoavaimies. Okei. Näin. Otetaan tosta. Sitten tästä. Sä saat nyt sen lukon, sun on avain. Sitten lennä. Siisti kun se on Voiko olla hiljaa? Anna adit. Mä pystyn menemään näistä ovista. Nää just sillain, että näistä pystyy kaikki menee läpi. Se voi antaa mulle dirttiä. Mä? Kyllä mäkin voin, mutta hei. Tästä ovesta, Lenni, tuu tänne lukolle! tästä ovesta pystyy menemään kaikki läpi. Kato vaikka, mulla ei oo adeja. Niin pystyykin. Mitä silloin väliin? Mitä niillä on? Mulla ei oo muuta kuin minun Mitään hippaa tästä. Näin. Anna jo ad. No? Joo. OMG. Vielä. Kello on siellä kuutta. Kato mun kello. Ei oo. Onko mun kello samassa kuin sun? Joo. Joo. Ei oo sama. Ei oo sama puhelin. Mulla on Samsung. Voin antaa sulle lisää deiliä. Jos joku kaivaa. Ei tarvi. Kyllä nyt auttaa. Siitä saa enemmän kuin edistää. Nyt näet pois tietoa. Tässä on lisää delttiä. Hei! Alexa Trad. Okei, Glad. Mutta voiko sä telepaltata sinne? Ota hetki. Tänne tuli. Ei, pistä se ovi lukkoon ja vähän äkkiä. Kyllä tänne saa tulla. Okei. Sitten vaan suosittelen se tänne. Totta. Ja se edes muutenkaan. Ottakaa siellä. Mä haen ottaa tänne. Vip sisään. Ihan mikä mä oon blokki. Mä lopetan tämän videon tähän. Morjesta moi. Ja sitten moikka.